Moi, mä oon Santeri Vartiainen, tuossa on Elisa Vaskainen. Ja tää kertoo päivästä Terminaal 360 skeittiparkissa. Nähdään aamulla, kello on nyt, paljon se on? Se on 0.13 ja... Joo, nähdään aamulla, hyvää yötä. Kello on nyt, paljon se on? Kello on ihan vitusti, sen minä sanon. Joo, me nukutaan vielä 3 tuntia, lähdetään niin, sitten anaaliin. Moro. Kello on 9. Okei, me ollaan nyt poikain kanssa lähdössä kohti Burger Kingia. Katsotaan sitten siellä, mitä tapahtuu. Ollaan nyt saavuttu. Kyllä vain. Löydettiin tämmönen Elias täältä ja tämmönen lehti. Kato, tälleen mä olin kerran yhdessä työlle koulussa. Venyttelin tälleen. Mä tein tälleen. Oliko? Juu, nyt ollaan justiinsa safkattu ja ollaan lähdössä nyt terminaaliin bussilla, odotellaan vielä bussia, niin päästään lähtemään. Nyt ollaan poikan kanssa päästy tänne kerähallille ja sitten me ollaan Inessä. Ja siellähän se terminaali. Ja nyt ollaan saavuttu terminaaliin, täällä on vanhoja tuttuja. Otetaan täältä tämmönen uutta dekkiä. Ja tämmöset, että onhan se aika ruma, mutta saa kelvata tänne. No mennään vaikka. Täältä löytyy alas Onni, uutta teammeittiä. Kyllä, sitten Joika Jokikala. Asennetaan uutta dekkiä. Täällä hommataan uutta kyppyä paikoille. Nyt on kermaliinja. Kyllä, Eliaskin hoitaa oman lautansa kuntoon. Lähdetään kohta. Minä en saa ota tätä sanoa, kun se itse osaa asentaa. Nyt ollaan niinku lähellä. Nyt ollaan itse ytimessä. Dekki on paikallaan, tälleen näin. Kiitos Gerontille. Kiitos. Mikä sun ikä? 5-3. Juu, kiitos avustaja. Kiitos Emilille avustetta. En olisi kyllä itse ikinä jaksanut asentua tällaista työmaata täällä. Nyt on tää uusi dekki vaihdettu ja samalla ostin eilen uudet lämpit. Aika hyvä. Se olisi mätsänyt entisen dekki vähän paremmin, kun se tähänkin käy. Ja rock-testi. Ihan hyvä, ehkä vähän löylysellä. Sitten tehdään vähän yhteisiä. Sehän spinnaa ihan hyvin. Vähän sentin pidempi kuin ennen ja nää vähän tuntuu jännälle, mutta eiköhän niihin tottunella. Ja sitten kickless-testi. No, eiköhän tänään laiteta lateen kyplakikkisin perään ja eikä lähdetä lämpää bokseihin. Laten kovan suorituksen jälkeen. Ja täällä on tämmösiä tuttuja juttuja. Täällä on Samuli Mikael. Jos tämä video saa 10 000 näyttökertaa joskus, Samuli jatkaa parkkiajamista. Kyllä, kyllä näin on. Ja nyt me lähdetään syömään. Ja vaikka mä sanon näissä videoissa, että mä oon vaikka stoukat jostain tempusta, vaikka keväällä sanoin, että Viphilkiki late oli niinku stoukat temppu, niin ei se tarkoita sitten, jos te katsotte vaikka vuosien päästä tai kuukausien päästä, että se olisi enää sitten kova. Tai niinku ei se enää ensi viikolla sitten ole enää kova. Niin muistakaa se sitten, että... Hei, onko mun video? Oot. Sitten syönnin jälkeen me pelataan Elkun ja ehkä Emilin tai jonkunkaan niin Game of Line, mutta nähdään sitten. Joo, no niin, eli Elkun safkat tuli, Jonnilla ei ole vielä tullut, näille ei tullut. Meikällä tuli tuosta, noin niin, kaikki on meikän safka, että nähdään sitten, kun ollaan syöty. Hei hei. Oikeesti Heikkilä vitu uros, mutta nyt ollaan tuhottu nämä kaikki ateriat. Mä annoin nolle ne yhdet, kun en itse jaksanut syöttää, juu. Niin, oikeesti tää palauttaa ihan vitun hyvin. Mäkkäri oikeesti palauttaa aivan saatanan hyvin. Kyllä näin on. Ei oo siis kyllä aja yhtään ihan paskana kaikki paikat, mutta nyt lähdetään suoriutumaan takaisin parkille varmaan tässä kohta puolella. Suomen kevyen laukku. Vittu kesämehlä. Joo, tultiin tänne takaisin. Bängättiin vähän aikaa airbagiin.
niin, eli mä oon Santeri, ei varmaan tietä, mutta tässä on Emil pohjalla, se on ihan paskuutta. Täällä on meidän Elf. On tää Game of Life, eli neljän kirjaimen Fine. Ja tuossa meidän optaakin, se on tosi sekaloksia. Ja sitten toi päätypaari. Niin jokaisen pitää tehdä joku temppu. On yksi yritys tehdä sitä lainaa, ja yksi yritys näyttää. On yksi oma riidu, ja lopussa on kaksi. Ja sketchiriidut on, eli jokaisen pitää tehdä temppu, ja vielä päätypaari. Jos ei saa toisen kirjata saa, tai toisen temppua saa kirjaa. Kaikki ymmärtti, niin hyvä. Nyt me aloitetaan OPS. Niin meitä aloittaa. Niin mun eka laini on hiilirem, sitten hiilkiki ja briivikiki. Hiilrev-kiki ja kaareen. Vittu Vipfranskuut. No niin, mä teen ekan boksin kolmosen, tokaan kikikätskiki ja sitten tohon vikaan butterkapin kaareen. Juu! Changes.
mun best trickin äsken. 360 flätille. Eikä tupla finger, vaan tupla ja vömska. Mun game oli siinä. Mä tein eka boksi figlesi, kakkonen kolmas, kaare frontti figle, kakkonen baarsi. Vitu. Kiki, tokaan trukia sitä vippaatterikaaren. Kyllä vitu saa olla. Voitin, sitten Pohjola tuli kakkoseksi ja Elko hävisi. Ja katsotaan mitä seuraavana tapahtuu. Onnea Henri. Ja me ruvetaan nyt ottaa omaa gamea, mutta me ei kuvata sitä. Että jos haluatte, niin me voidaan joskus kuvaa Gerontin kanssa. Pelattiin justi se game maksinta. Täällä meni Samulilla rengas. Voi sua. Meni just äsken, siinä on Tuomo. Tuolta noin meni kuule reili. Ja nyt lähdetään kuule ajamaan. Muuten uudet pädit tuli eilen, että aika kona. Nyt lähdetään kauppaan. Nyt tultiin tänne Auliksen autolle. Vitun kermanen, paljon tuli sakkoa. Pysäköinti ajan asetus vittu etuaikaan. Mä tulin... Nyt paljon tuli vituttaako? Sakkoa. Paljon tuli sakkoa. Vituttaako? Hiljainen hetki. Vituttaa. Paljon tuli sakkoa. Itse sama. Ai vittu 60 euroa. Ai. Taitaa jäädä mättärisakkat tällä kertaa väliin. Onko kermaa? Kyllä se skuuttaja tienaa. Kyllä se tienaa! Kyllä tonne väliin olisi yks mahtunut. Mitä teet? Kaasuta. Oi. Satase. Vittu suoraan päin, mä otin kyllä bussia. Jep. No elää. Siellä pärisee, siellä purkisee. Juh, kauppa menossa. Pannu on porcelmintteja näitä kyllä. Nyt on kilo karkkia. Nyt on hyvä. Siellä on kaiken näköistä. Sit lähdetään eteenpäin. Onko hyvä sohva? Oh. Täällä on vähän juomista, kotiin tuomista ja sitten juu se on. On kyllä oikeesti rankkaa, ne yhdet lähti ostelemaan jotain big boysia, fake big boysia, köyhät kyykkyy, on jo. Ja nähdään sitten, missä nähdään. Siis Huomion pojat tuli Espooseen ja te paskoitte tämän reisiin, niin kuin mitkä miettii? No ei edes paskoitko, oli helppo. Sillä on tälle paskareissa. Aina koski, tervetuloa ProScooter. Okei, kiitti kun katsoit tämän videon. Ei kun muuten kuvataan vielä. Eikä kuvata tähän videoon. Hikistä piskiä, joka paistuu viimekin pelastuksesta. Joo, Elkku Ländes tuossa Priankikin. Laitetaan tohon välin klippi. Joo! Ja itse Ländesin tuon Ankikikätskikin viime. Oikeesti mä eilen tein sitä aika paljon, mutta mä en vaan pysynyt. Mä en vaan uskaltanut silloin Ländeä tätä. Mut sit mä sain sen vikalla yrityksellä. Nyt me lähetään Lehtisille suihkuun ja nukkumaan ja syömään iltapalaa ja syömään karkkia ja juomaan sosasolaa, mutta jakakaa kavereille ja kertokaa mitä te haluatte nähdä ensi videossa. Tehdään taas tutoriaali, niin joo, niin moro.